No terve ja tervetuloa mehiläisten maailmaan. Täällä ollaan viimeisellä tarhalla tänä päivänä ja viimeinen pesä edessä. Tämä on se pesä, josta viime syksynä tein silloin video. Aivan jäätävän vihane. Näähän tuli kimppuun kuin sudet. Tämä on sellainen niinku, vois sanoa, että semmonen aika vihaane mehiläispesä. Joo, ne tulee kyllä autoon meidän kanssa. Joo. Jos te näkis tätä mikin, mitä on tässä kamerassa, tää on ihan... Siis liikittäävät tuota mikkiä. Toivon, että kyllä lyppis jää, että ei tuosta kankaalta pituu. Äsken tuossa vähän tuota pessää avasin. Ja olin aika ihmeissä. Vaikuttaa todella rauhalliselta. Katsotaan mitä tää sisältää. Tää nimittäin sisältää ainakin hunajaa ihan voimakkaasti. Ja kattokee. Kattokee miten rauhallisia. Jos viime syksynä olisi avannut tälleen tämän pesän. Nää olisi ollut aivan sutena kimpussa. Ja olisi pitänyt olla toppavaatetta täällä alla. Tää on aika hämmentävää. Otetaan vähän näitä oksia, kun aika aavistuksen kasvaneet tuohon pesään päälle, niin häiritsevät näitä hoitotoimenpiteitä. Joo, eli tarkoitus antaa nyt vähän lisää tilaa tälle. Siellä on ihan vahvasti tullut hunajaa. Lyödään nyt 3. osasto tähän. Ja näin päin pois. Niin mulla on tässä siis tyhjä laatikko, jossa on näitä pohjukkeita. Ja sitten täällä on myös näitä rakennettuja kakkuja, jotka on niinku ollut linkouksessa viime vuonna. Eli sieltä on lingottu hunajat pois. Ja nämä on nyt sillä lailla valmiita, että mehiläiset pääsee näihin suoraan sikiöimään tai keräämään hunajaa. Ja tää on sen takia tummempi tosta keskeltä, että siinä on sikiöity, eli kasvatettu uusia mehiläisiä siinä kohdalla, niin se aina vähän tummuu se kakku siitä. Ja täällä ihan vaaleissa kohdissa on ollut sit hunajaa. Pikkusen teen tilaa tänne. Noin. Minä varustauduin tähän ihan hanskojen kanssa, kun minä ajattelin, että tää on vihainen. Mutta tämä ei ole vihainen. Nyt minä nostan täältä reunasta. Täältä nyt 1 kakku. Täällä reunassa on yleensä kerätty aina hunajaa tai siitepölyä. Täällähän on ihan vahvasti hunajaa. Nyt on vaan tuo GoPro, mutta niin kuin näette, niin siellä sitä tulee. On vielä ton seuraavankin tosta. Siellä on munintaa. Toiselta reunalta otetaan hunajaa kanssa. Siellä on ihan vahvasti hunajaa. Ja semmoista oikein keltaista, se on varmaan siitepölyä kuin voikukista ja näin. Sitten meillä on tässä seuraavana kuhnurikakku. Tää on yleensä toisiksi reunimmaisena, tää oli 3. nyt, kun pesät oli silloin vähän heikompia vielä, niin tuli laitettuun tohon. Eli tää on nyt sellainen, että tästä ravistellaan mehiläistä ja leikataan nämä kuhnurit pois. Ja minä nyt vaan ravistelen ne suoraan tänne pessään. Jos siinä sattuu emo olemaan, niin
sekin tippuu tonne pessään eikä sitten lennä mihinkään muualle. Tämähän siis tapahtuu ihan vaan näin, että vedetään puukolla tuosta nuo kuhnurit tonne altaaseen ja ne on siellä ja tää lähtee takaisin pessään. Nuo lähtee kanojen ruuaksi. Siitä lähtee tänä päivänä Villavarmon kanoille eväskuorma. Ja siis tää kuhnurien leikkaaminen toimenpide, niin tätä tehdään sen takia, että torjutaan sitä varroapunkkia. Niitä varroapunkkeja menee, joka on mehiläiselle paha tuholainen, niin niitä menee tähän kuhnuri kehään ja noihin kuhnurin toukkiin. Ja sitten kun ne leikataan pois, niin saadaan koko ajan poistettua sitä punkkia sieltä pesästä, eikä pääse sitten punkkivalloilleen. Niin tämmönen keino on käytössä tähän hommaan. Ja kuhnurithan on siis niitä poikapuoleisia mehiläisiä, eli uroksia, tai miten näitä nyt kutsutaan. Koiraita. Kuhnurikehä menee tänne pessään takaisin. Noin. Siinä on avosikiöitä. Edellisellä videolla näytin tarkemmin, ne näkyy siinä videokuvassa. GoPro tarkentaa niin huonosti, mutta semmosia toukkia kuitenkin ne avosikiöt. Ja nuo sitten on peittosikiöitä, missä on tuo kansio laitettu päälle, niin ne on peitetty ja sieltä kohta syntyy uusia. Tämän tästä ravistelen kanssa. Ja siirrän tämän tänne 3. osastoon, joka tulee siis tuon toisen osaston päälle. Ja sitten nämä meidän hunajaiset kehät tehdään kanssa kevyt ravistus, niin ihan siltä varuilta ravistelen nuo, jos näissä sattuu emo olemaan, niin ei nosteta emoa tänne ylälaatikkoon, koska tähän 2. osaston ja tuon 3. osaston eli ylälaatikon väliin tulee se sulkuristikko, joka ei päästä emoa kulkemaan niiden laatikoiden eli osastojen välillä. Ja sitten kun niin emo halutaan pitää tuolla alemmissa 2 alaosastossa munimassa, eli ei päästetä sitä tänne ylös. Tästä yläpuolesta tulee niinku hunaja-osasto, eli aina ylöspäin käydään sitten kerruttamaan hunajaa, ja minä nytkin nostan näitä hunajaa kypsymään tuonne ylöspäin, tai kypsymään, mutta mehiläiset niitä siinä sitten prosessoi ja kantaa sinne lisää hunajaa. Ja myöskin sen takia nostin tänne 3. osastoon eli yläosastoon tuon 1 avosikiökehän, koska nyt kun tähän tulee tuo sulkuristikko väliin, joka on siis tämmönen metalliverkko, näitä on muovisiakin, niin no mehiläiset sitten ällöö paremmin ja nousee tuon verkon yli myöskin tuonne 3. osastoon. Että tajuvat, että hei, tännehän on nyt tullut lisätilaa, koska kun laitetaan avosikiö, niin sitten ne ei niitä avosikiöitä hylkää eikä jätä, vaan niitä nousee sitten niiden perässä sinne hoivaamaan. Ja alkaa sitten prosessointi myös tuossa 3. osastossa. Ja nyt minä annan tähän 2. osastoon näitä pohjukkeita, eli rakentamattomia kehiä. Pääsee mehiläiset siitä sitten niitä vähän rakentelemaan. Nyt on taas pesä ollut jo sen aikaa auki ja on vähän ravisteltu tuossa, niin alkaa vähän niinku liikettä tulla. Mutta ei tässä, ei nää niinku vihaisia oo, että tää onkin aika hauska juttu, että tästä tuo vihaisuus sitten katosi. No niin, ja nyt meillä on tosiaan tää 2. osasto on täytetty. Pikkusen tuohon reunoille laitan nyt savuttelen, että nuo mehiläiset lähtee tuosta tuonne pessään, eivätkä jää väliin, kun työnnetään tuo sulkuristikko ja 3. osasto siihen. Mutta tänne on annettu nyt rakentamista tänne 2. osastoon sekä sitten rakennettuja tyhjiä kehiä myöskin jokunen, että ne mehiläiset sitten
niillä on taas tilaa, munnia ja myös rakentamista. Eli on tekemistä, eikä sitten sitä parveilukuumetta niin herkästi siihen pääsisi syntymään. Ja nytten myö annetaan tää sulkuristikko, jota olisi ollut ihan hyvä kyllä vähän vaikka töhötellä tuosta nuo villirakennevahat pois, mutta vielähän tosta kulkemaan mahtuu. Tuo vähän vedettävää tuosta, että pääsevät noin ja tuolla vedetään noin. Sulkuristikko on nyt paikallaan. Tässä on tämmönen pieni lentoaukko myös tässä eessä, eli siihen jää aukko. Koska nyt kun kuhnureita nostetaan tuonne yläpuolelle, tai jos tuoltakin pääsee niitä sinne syntymään, kun siinä nostettiin noita sikiökakkuja jokunen, siinä saattoi olla kuhnuri toukkia myös, niin kuhnurit ei mahu kulkevaan tämän verkon läpi alas. Silloinhan ne jäisi jummiin vangiksi tänne pessään, niin nyt ne pääsee tuosta kuitenkin lentämään ulos. Kuhnurit on sen verran isoja. No niin, ja sitten minä nostan tämän. Kolmannen osaston tähän paikalleen. Ja täällä on myöskin nyt sitten vähän rakentamista ja tyhjää tilaa. Tänne mahtuu kerätä hunajaa ja näin päin pois. Ei muuta kuin kanttapiälle ja kattopiälle. Vesikattopiälle. Noin. Sitten mä teen vielä aina jokaisesta pesästä on tämmönen niin sanottu pesäkortti. Eli teen tähän ihan pikaiset kirjanpidot vaan, että onko ollut mitään huomioita, onko muninta kaikki ok. Eli MSP ok, muninta sikiöinti, peittosikiöinti on ok. Ja tää on itse asiassa tuosta edellisestä pesästä, niin siihen on lisätty 3. osasto. Ja laitan vielä, että hieman luonteikas. Semmonen vähän herkkä oli, niin pikkunen tommonen muistiinpano tosta, että jos on sitten esimerkiksi hoitaa vaikka ilman hanskoja, niin sitten tietää, että no tässä seuraavassa pesässä voi olla semmoinen, että kannattaa varata hanskat lähelle. Näin. Ja käytännössä, katohan nyt kun kynät lentää. Käytännössä täällä on niinku vaan tolleen. Tuo on niinku edellisellä kerralla silloin 2.6. on harhautettu, eli siinä on ollut se parveiluhalukkuus päällä. Ja siinä on tehty harhautus. Eli ne lentomehiläiset on harhautettu just sillä tyylillä, mitä edellisellä mehiläisvideolla selitin siitä, että mitenkä se harhautus tehdään, mutta sitä ei sitten kuitenkaan tarvinnut tehdä. Niin sillä tyylillä se tehtiin ja tää pesä on ihan ok nyt ja voimissaan ja parveiluhalukkuus on hävinnyt ja myöskin tuo, mihin on lentomehiläiset sitten siirretty ja sinne on annettu munittu kakku, niin siitä sitten heille syntyy uusi emo ja kuoriutuu ja siellä jatkaa sitten uusi pesä uutta elämää. Sehän meinas ihan janoutulla. On oikeasti kun kertaa päivän noita mehiläispesiä, niin aika hyvin piettävä tuosta nesteytyksestä huolta on nimittäin nesteen hukka voi yllättää hyvin tehokkaastikin. Mutta palataan vielä tuohon vihaaseen mehiläispessään, joka siis oli silloin syksynä, niin se oli tosi vihainen. Ja jollain videollahan siitä tosiaan olikin, silloin ainakin hunajia korjattiin ja muuta. Sen tarina oli siis semmonen, että se muuttui tosi vihaiseksi ja sen paikka siirrettiin se tänne ja sehän oli koko loppukesän tosi vihainen. Ja miehän sain sitten siitä ohjeita ja kommenttia ja ammattilaiset neuvo, että se ei muulla rauhoitu kuin emon vaihtamisella
Ja itse kuitenkin uskon aina, koska ihmisetkin voivat muuttua, niin mehiläisetkin voivat muuttua. No ei vaan, miestähän mietin, koska se oli silloin kesällä ja alkukesästä ihan kiltti viime kesänä. Ja se muuttui yhtäkkiä semmoiseksi, niin se on, jotenkin me ajattelin, että kokeillaan vaihtaa tuo paikka, jos se rauhoittuu ja nyt talven yli, että emme siihen käynyt silloin syksyllä emmo ehtimään ja vaihtamaan. Ja nyt näyttää, että kuitenkin se on ihan hoidettava pesä, että ei tuo nyt mikään semmonen, ei voi sanoa, että lauhkee, mutta ei tuo nyt vihaanenkaan ole, että ihan hoidettavissa oleva pesä ja näyttää keräävän aika tehokkaasti hunajaa, niin ei siihen tehdä nyt mitään sen kummempia toimenpiteitä. Minä itse epäilen, että siinä edellisellä tarhapaikalla on jotakin vesisuonta tai muuta, josta ne nyt vaan ärtyy sitten ja muuttuu tommoseksi, koska siellä on muutkin pesät ehkä aavistuksen semmosia herkempiä keskimäärin, mitä on sit monilla muilla tarhapaikoilla. Niin näin, mutta tää pesä nyt näyttää keräävän meille tehokkaasti hunajaa ja se oli ihan onnistunut juttu, että siirrettiin ja hyvä, että ei päästetty emoa päiviltä ja vaihdettu siihen emoa. Aina kannattaa kokeilla, itse tykkään tämä mehiläistarhaus on sellaista, että kannattaa kokeilla erilaisia juttuja ja tätä voi tehdä niin monella eri tavalla. Ei kannata olla hirveän kaavoihin kangistunut ja olla avoin ja jos kuulee uusia juttuja ja näin, niin kokeilla ja mikä sitten omiin toimintatapoihin ja omaan tarhaukseen soveltuu, niin kyllä ne keinot ja konstit siihen sitten löytyy ja siinä sitä viisastuukin, että aina jos vain kuuntelee ohjeita, että mitä nyt vaikka joku on tehnyt ja miekin teen nyt niin ja jatkan samalla mallilla eikä sitä nyt voi millään muulla tavalla tehdä, niin ei varmasti mitään uutta kyllä opikkaa sitten, että mut niin kuin sanoin, niin jokainen löytää oma tarhauksensa omanlaiset konstit ja metkut, mutta hei, kiitoksia katselusta taas. Jatkamme näitä tarhaushommia ja muutakin videoa tulossa. On tosiaan ollut viime aikoina hiljaisempaa tupen puolella. Tehtiin mökille remonttia ja piti painaa niin pitkää päivää ja sen verran uuvuksissa olin, että ei kyllä jaksanut enää kuvailla eikä mitään, niin piti ottaa tämän suhteen vähän löysemmin ranteen, mutta jatkamme tästä. Jees, pistäkää peukkua videolle, kysymyksiä, ajatuksia kommenttikenttään ja kanavakin saa laittaa tilaukseen. Palataan taas. Ei kun morjes.